Ja nyt jos tuolikaan siinä avaasenossa, niin eka hakekaa teidän tää riskipuu, kokeilkaa sen pakaran päällä se luu siinä. Se on aika alhaalainen. Me halutaan mennä näin alas selkään lattiaan kiinni. Nyt. Eli me tehdään just päinvastoin, me koverretaan etupuoli. Pyöristetään selkärankaa. Tää on ihan päinvastoin kuin äsken. Se on ojentuksella, vaikka me tehdään just toiseen suuntaan. Okei, pidetään jalat lattiassa, kun mennään, se on helpompaa. Ja jalat yhdessä. Koko ajan ajatelkaa, että sekä istunkymmet kevyesti kohti toiseen, että reisi mun pää myös vähän kohti toisensa. Olla pysyy yhdessä, kierret pysyy yhdessä. Kädet saavat täällä sivuilla. Vetäkää vatsa sisään. Ja sitten taas hitaasti pyörää sieltä, leuka alhaalla. Tulette niin alas, että saatte sen ristiluun sinne alas. Se on tosi alhaasti. Sitten kun se ristiluu osuu lattiaan, nostakaa jalat ilmaan. Hengittäkää. Hengittäkää. Sitten sieltä sisään hengityksellä yritätte nostaa itsenne